nokka sille. Elo tuli, hän otti lihat ja hänen suuhun. Monta kymmenittäin se on tappanut. Eikä se ole pelännyt, aivan keihäällä. Ei se ole ampunut. On pistänyt keihään sen kun. Ja reepiihän se tuossakin nämä Rattoselvessä minun muistoaikana. Minun kanssa rippikoulussakin oli sekin metkajuttu. Tasaisen näköinen ukko, että se näytti hyvin semmoiselta, että tuo on hyvin jaakean sorttinen oleminen. Sen tuntenut hyvin siellä, kun se kulki siellä Konttajärvessä ja Pellossa. Mutta kun sillä lähtö tuli, niin se pyörästeli kuin elävä ove. Joo. Se ei ollut niin kuin jäänlähtö, se lähti niin äkäisesti. Joo. Mutta minä en sitä muistanut, kuka se oli ollut, joka oli laitettu viina-astia karhulle sinne raolle. Ja se oli tehnyt sitten semmoisen lavan sinne puuhun, että ja niin rakas elukoille ja kasveille ja kaikille, että se piti ihan vääränä, jos kukaan päälle astui. Se oli semmoinen erinomainen. Siellä niin pitkät kyynelhet tulit silmiin kuin venheelle. Sitä venheellä täytyi tuoda tänne kirkolle. Kun se istui venhessä ja sanoi meille hyvästi, se pani sitten, että ai, oi jäähättämä meni kaunis koti, joka ei muinen mielestä ollut niin erittäin kaunis. Mutta hän tykkäsi, että se oli kaunis. Oli sillä kyllä semmoisia omituisia, kun se 2 hevosta oli. Ja siihen noin niin kuin 0,5 kilometrin päähän hakkautti halkoja. Niin sanoi, että ei hän kesällä rupea hevosia vaivaamaan. Ja miehille veätytti, kun niille ei ollut muuta työtä. Miehet piti vettää niitä halkoja sieltä sitten. Ja hevoset olivat vain syömässä. Ja niityllä on 8 kilometrin päästä on tuossa kotitalossa niitty. Ja kun meidät sinne vietiin, niin 3 viikkoa meitä pidettiin siellä. Sinne vietiin heinänajon aikana piimät ja leivät ja semmoiset höystöt lavon puoleensäkin sivottiin. Ja 30 häkkiä sieltä tuotiinkin heiniä. Ja toinen juttu se, että kengät olivat semmoiset, että välistä tehtiin kun lehmä tapethan ne koivet on, niin isävainaja teki niistä. Ja väliin tämmöiset saathanterät laittaa reikä, että vesi pulsusti eestakaisin. Kyllä se ensin oli aamulla katkera astuma, kun oli riitoja vesi. Mutta päivän päivistä tolskut ja se oli lämmin. Semmoista on eletty. Ja 90 on alkanut.